Tämä päivä on lähtenyt hyvin käyntiin. Mä heräsin siinä 7 maissa. Mulla alkoi viikonloppu eilen. Ja itse asiassa, niin kuin mä kerroin yhdessä mun videossa, että mun lempibändit ja laulat on Whitney Houston, Bon Jovi, Sanni, Shakira, Inna ja Shakira Garmanter. Ja anteeksi mun ääneni, se johtuu mun stimulaattorista. Mun ääni loppuu vähän hiemmaksi, se kestää vaan 20 sekuntia. Ja mun ääni on taas normaali, ei kohta se on taas normaali. Tämän videon nimi on Judas, koska nyt tää mitä mä kuuntelen, niin sen biisin nimi on Judas. No nyt mun ääni on taas normaali, mutta se mikä tekee sen mulle, niin mun kehon sisällä on stimulaattori. Yleensä se, joka jos tehdään stimulaattori kehon sisälle, niin se yleensä tehdään niille ihmisille, joilla on epilepsia. Mulla on epilepsia, mutta mä oon tottunut siihen. Mä en pelkää mun sairautta, koska mun sairaudessa on 2 hyvää puolta. Se ei tartu toisen ihmisen, siihen ei kuole. Mutta mulla on ollut epilepsia yli 15 vuotta. Mä sain sen ykkösluokan, niin se voi loppua, mutta en mä usko, että se multa loppuu. Se on ollut mua niin kauan. Mutta ajattelin vaan kertoa.